This way or this way? Doesn't matter. Okay. أهلا بكم في أبو ظبي. Oikein hyvää lauantaita, hyvät katsojat, ja tervetuloa seuraamaan koostelähetystä Abu Dhabin Grand Prixin aika-ajosta. Oho, oi, sori, väärä alkujuonto. Laitetaan se padokin alkujuonto tähän. Pikku hetki. Ton. Abu Dhabin viikonloppu padokilla. Moni povasi siitä vähän tylsää kilpailun puitteissa. Sellaista ei saatu. Saatiin ehkä tämän kauden paras kilpailu ja huipentuva MM-taistelu ja kaikkea sitä. Ja Mika, onko sulla riittänyt toimintaa täällä padokin ulkopuolellakin? Sä oot käynyt vähän katsomassa nähtävyyksiä. Mä oon käynyt katsomaan nähtävyyksiä ja vaikka mitä. Mulla on ollut ihan kivaa. Aivan varmasti on levy. Toi levykin on hymyä, kun hymykin on levyä. Nyt pannaan tää alkujuontopaketti ennen kuin menee enempää vihkoa. Lähdetään katsomaan, mitä muuta täällä tapaa. No nyt kyllä viimeisimpien tieteellisten tutkimustulosten valossa näyttäisi aivan siltä, että Maikkarin Formula 1-tiimillä on kyllä ollut aika pitkä ja raskas viikko Abu Dhabissa. Mitä herrat ovat oikein tehneet? Meillä on ollut meidän kuvaajan Juha Silberin kanssa tämmönen aika tiukka squash-turnaus meneillään ja Juhalla meni sitten jalka vähän sillä ja rupesi olemaan kipeä. Mä sanoin, että se kannattaa vähän venytellä. Niin Juhahan oli sitten old school-urheilijana sitä mieltä, että se on venytteleminen on vähän niin kuin ostaisi uuden elektroniikkalaitteen ja sitten lukisi manuaalin. No, tässä on sitten kuva puoli tuntia myöhemmin. Toivon mukaan siitä jotain selvää saa. Juha vähän vilkas manuaalia. No, kumpi se matsi sitten voitti? Joo. Se on tänään hyvällä tuulella, kun se voitti mut squashissa. Musta ei ollut mihinkään. Osku oli kuin märkä rätti. Se on kyllä ihan totta, mutta mä tiesin sen kyllä hotellihuoneesta lähtien, sit näin käy. Jahas, suomalaisia. Mistäs kaukaa? Tässä on Turun Sanomien Heikki Kulta, kun ei ole muuta tekemistä varikolla nykyään, niin Heikki, sä keräilet näitä nimmareita enimmäkseen nykyään, eikö niin? Joo, ja sitten tää on aina haastettava, että sais kaikki tähän kasaan, niin se on aikamoinen. Sulla on kuitenkin Kartikeijan siinä on, ja De La Rosa. Joo, kyllä, ja lisää löytyy täältä Enan Petrov, Heikki, Toro Rosson pojat. Nyt kysymys kuuluu, Heikki, ennen kaikkea siis, miten paljon sä aiot saada tästä? Mä tiedetään, että sä kuitenkin aiot myydä tän netissä. No en todellakaan. Tää on suuri muisto mulle. Seuraava projekti padokilla on varmistaa suomalaisten kuljettajapaikat kaudelle 2013. Kimi Räikkönen ja Lotus, valmis. In all honesty, we had an arrangement with the team that we start talking at a certain time in the season, that was around the Singapore Grand Prix. We did that and we did a deal and obviously Kimi's delighted to be in Formula 1 next year. Koska sä päätit sitten, että tähän sopimukseen laitetaan nimi alta? No, koska se oli viime viikolla, koska se nyt kirjoitettiin varmaan samana päivänä, ettei se nyt siitä muuta, että sitä olisi hierottu. Ei siinä ollut mitään oikeastaan muutettavaa, että se oli vaan siitäkin, että päätetään tehdä sopimusta ei, että ne oli kaikki ollut valmiina jo viime vuodesta lähtien. Heikki Kovalainen, Caterhamilta Force Indialle. But you can just between us tell me what's the situation with Heikki. Heikki's obviously a super driver and it would be very wrong of us to say that he's not in consideration. But that's a process that we have to go through and we will be doing that over the next few weeks. Valtteri Bottas, Williamsin testikuskista kisakuskiksi. So if you want to win, take a Finn. So we're going to see whether we're going to take a Finn. Mä tullaan ensi vuonna häiritsee sua paljon enemmän täällä gridillä. Toivotaan niin. MTV3 Maxin suorassa lähetyksessä ennen kisaa katsojat pääsivät aitiopaikalle, varikolle ja lähtösuoralle. Nämä on aika uskomattomia taideteoksia verrattuna siihen aikaan, kun mä ajoin. Nämä on muuttunut niin paljon, että ne näyttää heikolta, mutta kyllä ne aika kovaa kamaa on. Ne näkyy jostain kantareista, ne vähän heiluu, mutta kovaa kamaa. Mutta kaikki ilmaohjaimia, näitä on ihan käsittämätön määrä tullut lisää joka puolelle. Niitä on ihan joka paikassa. Formula 1 glamuuria. Roman Grosjean on ripustettu roikkumaan siihen. Se on sen verran laiha kaveri, ettei tiedä, vaikka se löytyisi tuolta sisältä. Musta ei ainakaan tarvi miettiä. No joo. Mutta tää on tarkkaa puhua tää varikopio. Jos ne tehdään nykyään 2,5 sekunnissa, niin kato tohon maahan. Jos meidän kameramies kuvaa maata tosta vähän sen, niin tässä on
siinä on nolla, siihen pitäisi pysähtyä, niin nämä etupäin jätkät heti näkee tästä näin, että jos se meni vähän liikaa tai pysähtyy liian vähän, niin tietää paljon, ne antaa lisää letkua tuolta. Lisää letkua tuolta. Tuossa on toi sensori, että näkee, että se auto on paikalla esimerkiksi niitä penaltistoppeja varten. Hyvä refleksi oli. Nyt oli hyvä refleksi. Hetkinen, mulla on tuossa Ferrarin omistaja, Piero Ferrari. Annas mä käyn kysyä yhden kysymyksen sieltä. Piero, can I ask you one question for Finnish TV? If you like, yes. Of course, you don't come to many races anymore, but what do you think? Abu Dhabi is great. Abu Dhabi is great. It's a very modern circuit, very, very challenging circuit. Unfortunately, Ferrari did not win till now. I cross my finger for the future. Maybe today. What do you think of the pace of? Okay, Fernando is doing excellent job, but overall, what do you think of your team? The team is working hard and doing a great job. Fernando is a real champion, and I hope this Grand Prix will get some points for the championship. But no, don't ask me. I'm too emotion. Thank you very much. Enjoy the race. Thank you. Siinä oli vähän kovemman luokan haastateltava, ei nimittäin hirveän useasti ole kameroiden edessä, eikä myöskään kisapaikoilla, eli Piero Ferrari. Mitäs? On. Enzo on ainoa hengissä oleva poika ja omistaa 10% Ferrarista edelleen ja on aika paljon mukana vieläkin. Ja nyt huippusuosittu ja paljon positiivista palautetta saanut Bileet Formula Varikolla -osio. Jatkuvat, koska Kimi Räikkönen voitti. Kimi juhli ykkössijaa omaan tyyliinsä. Ensin pinnat pois ja sitten Iceman Show käyntiin. The people want to know how amazing it is to win a Grand Prix. Delve deep, tell us. Because last time you guys was giving me shit because I didn't really smile enough. So maybe this time again, but I mean I'm very happy for the team and for myself, but mainly for the team. Lopuksi vielä yhteiskuva. Kimi tulee kuvaan juotavapullon kanssa. Tallipäällikkö viittilöi laittamaan sen piiloon. Kimille se on ihan yksi ja se sama. Tämä oli sun 19 MM-voitto. Minkälaiseen kategoriaan sä rankkaisit tämän voiton? No, aika hyvä, että tietenkin muutama vuosi ollut lomailemassa. Niin, ei se ikinä tietenkään sama, jos olet ajanut koko ajan, mutta ja ei ole varmaan ehkä semmoinen tiimi, mitä kukaan odotti, että me näin hyvin taisteltaisiin koko kausi. Että sinänsä monta asiaa, mitkä on meitä vastaan ollut ja moni ihminen epäillyt, mutta sen jälkeen pystytään silti voittamaan. Niin ihan sen yksi muiden joukossa. Saman aikaan toisaalla. MM-sarja Abu Dhabin jälkeen 10 pisteellä johtava Sebastian Vettel. Yes, elämä on life. Näihin bilettunnelmiin on hyvä lopettaa Abu Dhabissa. Räikkönenkin palkintopallilla lupasi, että olemme melkoiset ja Kimin tuntien, niin se on varmaan syytä uskoa siihen. Kyllä, tuolla tulee tekstiviestiä Kimin huoneesta koko ajan. Siellä on Jare ja Ville Galle ainakin soittelee koko ajan ja lähettelee viestiä, että tänne näin, täällä lähdetään katsoa Eminemiä katsomaan ja en tiedä, oltaisiko sitten vaikka pienissä häissä. No, nähdään kuitenkin Austinissa pari viikon kuluttua. Moikka! Formula 1 -lähetykset